TPV on pelannut nyt 2 ottelua alkaneella 2. kaudella. Meillä on piinapenkissä päävalmentaja Mikko Innanen. Mikko, kerro ihan yleisiä kommentteja näistä kahdesta ekasta matsista, että minkälaista oppia ja minkälaista kokemusta sieltä on tullut? No, päävalmentaja oli pois ensimmäisestä pelistä, niin saatiin piste ja toisessa oli mukana, niin hävittiin 4-0, että sellainen päällimmäinen kuva, mutta kyllä siinä oli niin kuin peli-ilmeessä oli, en tiedä johtuiko minusta vai mistä, mutta jatsipelissä oltiin pelissä kiinni ja Espoossa ei niinkään, että siellä oltiin vähän löysiä, ja se meidän kamppailupelaaminen, mikä on tavallaan elinehto meille, että me saadaan olla siinä niin kuin mukana, niin noin taitavaa joukkuetta kuin Honka on, niin sai liikaa tavallaan tilaa, varsinkin sen niiden ensimmäisen maalin jälkeen, että sitten tuntui, että tuli semmoinen ulospuhallus, mikä vähän on ollut tässä koko kautena semmoinen, että jos me ei saada sitä ekaa maalia tehtyä, niin ja kaveri sen tekee, niin jotenkin tulee semmoinen lamaantuminen, ja sitten meni pari minuuttia ja kulmasta 2-0, niin siinä oli aika iso vuori kiivettävänä jo sit siinä vaiheessa, että noin laadukasta porukkaa vastaan, mutta ei se silti, siinä 4 maalia päästettiin ja kaikki oli estettävissä olevia maaleja, että niitä rupeaa perkaan, niin kyllä siellä löytyy isoja virheitä, mitä tänä vuonna ei oikeastaan tullut näihin viimeisiin harkkapeleihinkään tullut näin paljon, että ne oli semmosia tilanteita, mitkä pitää saada pois. Miten kommentoisit tätä Haka-yhteistyön toimivuutta tällä hetkellä ja miten näet, että on korotettavissa, että näitä apuja riittää pitkin kautta vielä? No, mun mielestä se yhteistyö on lähtenyt hyvin toimia, että me ollaan saatu nyt nämä 3 pelaajaa, jotka on ollut meidän mukana, niin saatu sovittua, että ne on nämä 3 ensimmäistä peliä, että nämä tulee kuitenkin 8 päivään, tuli 3 peliä, niin tosi tiukkaa tahtia, että hyvä, että saatiin pelaajia Hakan mukaan, ja toivotaan, että me pystytään antaa niille kanssa toisinpäin, että ne on sitten toivottavasti saavat Hakassa taas näyttöpaikan, niin ovat valmiita sen suhteen, että me on meillä päässyt saamaan pelituntumaan pitää yllä, että kyllä tässä näin tiuhaan tahtiin tulee, niin tarvitaan iso määrä pelaajia, ja kyllähän pojat on näyttänyt harjoituspeleissä, että on meille tärkeitä pelaajia, että jos vaan saadaan, ja en tiedä jatkossa tuleeko, vaihtuuko nimet vai ovatko he sitten ne, ketkä käy säännöllisesti, mutta siellä on kuitenkin muitakin pelaajia, jotka saattaa tulla, että Hakahan se määrittelee sitten, että antavatko pelaajia, että mikä niiden tilanne on. Ja tällä hetkellä niillä on loukkaantumistilanne hyvä, niin pystyvät auttamaan sitten meitäkin tarjolla meille pelaajia. Et siinä mielessä alku on toiminut hyvin. Kyllä. Juuri kerroit, että otteluohjelma on sangen tiukka tässä aluksi, eli 8 päivää 3 peliä, mikä on millä mittakaavalla vaan aika tiheä tahti. Ja huomenna sitten mennään Hämeenlinnaan, jossa siellä on HJS vastassa. Minkälaista vastusta odotat HJS:stä huomenna? No, kyllä se kova porukka on, että aloittanut ehkä vähän alakanttiin, mitä itse ennakoin, että ketä vahvistuksia sinne on tullut tälle kaudelle, niin mun mielestä vahvempi joukkue, mitä oli viime vuonna, että siihen nähden, niin niillä on 1 piste ja meillä on 1 piste, niin lähdetään tasapisteistä, mutta ei meillä faktaa jo, mutta tuntuu, että Hämeenlinnasta ei hirveästi olla pisteitä saatu ikinä mukaan, että kyllä se on tiukka paikka, ja kyllä meidän tarvitsee olla taas siellä meidän omalla ylätasolla, että sieltä on jotain pussiin tuotavina, mutta lähdetään lyömään toivottavasti koko kroppa likoon ja likastaa vaatteet luonnonnurmeen, niin ehkä siinä on se oljenkorsi, millä me ollaan pelissä mukana. Että lähinnä se on ihan sama, hävitäänkö me tai voitetaanko, mutta se tavallaan se pelillinen ilme pitää olla semmoinen, että me ollaan lyöty parasta pöytää ja taisteltu. Sitten jos se riittää, niin se riittää, tai ei riitä, niin ei riitä. Mutta se, että jos me hävitään tavallaan omaan tekemättömyyteen pelejä, niin se on niinku se lähinnä, mikä sitten jää vaivaan pelin jälkeen, että miksi näin kävi. Entä vielä huomisesta, onko sitten maanantain tullut pelaajatietoihin loukkaantumisrintamalle mitään uutta, lähteviä tulevia pelaajia? No, ei oikeastaan, että kyllä se huomaa, että osalla painaa 2 peliä jaloissa, että on ollut vähän semmoista liike, kun olisi katujyrän alle jääneitä osa on, että täytyy tuossa vähän kuulostella, mikä on kenenkäkin vireystila, ja toi, että kyllä meidän tarvitsee olla
saada jalat liikkeelle, että jos siellä ollaan pikkusenkin painaa, niin varmaan joudutaan jotain pelipaikkoja mahdollisesti kierrättää, mutta tota, yritetään löytää ne pelaajat, ketkä olis tällä hetkellä niinku, tavallaan se vireystila ja sellainen, että pystyy tota, lyömään parasta pöytää, niin jätetään niitä sitten ehkä sinne vaihdosta ratkaisee mahdollisesti, kenellä ehkä pikkusen enemmän tossu painaa, että se huomastus onka pelissä, niin rupesi jo vähän piiputtaa ja tää tulee kuitenkin nopeasti, ettei tässä ole keritty juuri kun vähän höntsäilee ja palauttelee, niin tässä ei ihmeitä kuitenkin tehdä enää kolmanteen peliin. Lämmin keli tietysti vaikuttaa. Joo, kyllä, että nyt on ollut kaksi hellepeliä käytännössä, niin kyllä se vie mehuja, joku tietää tavallaan, mistä lähtökohdista mekin on lähdetty kauteen harjoittelemaan, niin kuitenkin jouduttu tekemään aika paljon niitä kuntopuolen asioita, niin ei ne kuitenkaan äkkiä ole semmosia, että niillä pystyisi tuota viikkotolkulla pelkästään pelaamaan pelejä, mutta ei sovi valittaa, kun on päästy pelaamaan, niin se on ihan sama, vaikka sitten joka päivä pelejä pelataan, kun on pelimerkki. Hyvä. Näillä eväillä mennään huomista kohden. Toivotan koko joukkueelle ja valmennukselle tsemppiä huomiseen ja kauden jatkoon muutenkin. Me varmaan jutellaan kyllä näissä merkeissä kauden aikana lisääkin. Kiitoksia. Kiitos.